time space, like on tämä sarkoitusputki, muovi putki, joka on täytetty palon sarkoitusaineella. Ja tämä on täysin luontovapaa itsenäinen järjestelmä, sen voi sijoittaa autossa monen huoneeseen kiinnittää, niin kun se tulee siteillä sinne ja vaikkapa sitten sähkökaappiin. Ja toiminta perustuu siihen, että tämä letkupinta sulaa 120 asteessa. Ja siihen mennessä letkun sisällä oleva sammutusaine on paineistunut noin 20 baariin. Ja nyt se pääsee siitä sulaneesta kohdasta purkautumaan siihen suojattavan kohteeseen kovalla paineella, jolloin se syrjäyttää hapen siitä tilasta ja sitten sammuttaa sen palon siitä. Käyttökohteita on muun muassa trukkeihin on paljon asennettu sekä sähkö- että polttomoottoritrukkeihin, veneisiin, jne. Et tulkaa ihmettelemään tänne Kahan standille.